Joulualla on kiva tehdä itse joulukarkkeja ja niitä voi sitten viedä kavereille tai sukulaisille tai kenelle ikinä sitten halukaan niitä viedä. Joten mä ajattelin sulattaa suklaata ja päälle laitetaan erilaisia kuivattuja hedelmiä ja marjoja ja lopuksi vielä käärästään ne sitten sellofaaniin ja sen jälkeen ne onkin sitten valmiita paketteja vietäväksi.